Tervetuloa koulutukseen, jossa tarkastelemme NATO-, puolustus- ja kaksikäyttömarkkinoiden liiketoimintamahdollisuuksia erityisesti Merilapin yritysten näkökulmasta. Koulutuksen toteuttaa Scandinavian Defence Consulting. Scandinavian Defence Consulting tarjoaa korkeatasoisia koulutus-, kehittämis- ja asiantuntijapalveluita organisaatioille, jotka tavoittelevat tai jo toimivat puolustuksen, turvallisuuden ja varautumisen parissa. Palvelemme erityisesti suomalaisia, pohjoismaisia sekä muita NATO-jäsenmaiden yrityksiä ja organisaatioita, jotka haluavat päästä puolustus- ja NATO-markkinoille tai vahvistaa asemaansa niissä. Puolustus- ja turvallisuusmarkkinat tarjoavat merkittäviä kasvumahdollisuuksia, mutta samalla ne edellyttävät yrityksiltä erityisosaamista, korkeatasoista dokumentointia sekä turvallisuusvaatimusten ja hankintaprosessien ymmärtämistä. Menestyminen kansainvälisillä markkinoilla vaatii myös kykyä rakentaa luotettavia verkostoja ja strategisia kumppanuuksia. Scandinavian Defence Consulting auttaa yrityksiä kehittämään näitä valmiuksia käytännönläheisesti ja tuloksellisesti. Tuemme asiakkaitamme puolustus- ja turvallisuusmarkkinoiden erityisvaatimusten ymmärtämisessä, liiketoimintakyvykkyyksien vahvistamisessa sekä oikeiden yhteistyökumppaneiden, verkostojen ja markkinakanavien löytämisessä. Tavoitteenamme on auttaa yrityksiä kasvamaan, kansainvälistymään ja rakentamaan kestävää kilpailuetua nopeasti kehittyvässä turvallisuus- ja puolustusalan toimintaympäristössä. Palveluihimme kuuluvat toimintavalmiuksien arviointi puolustus- ja NATO-markkinoille, strateginen neuvonanto, organisaatioiden kehittäminen, koulutus- ja konsultointipalvelut, ICT- ja tietoturvakonsultointi, yritysturvallisuuden kehittäminen, NCATS-koodien hakeminen ja optimointi, NSPA-rekisteröinnit, NCIA-rekisteröinnit, NATO Bonfire-rekisteröinnit, ACO- ja ACT-portaalirekisteröinnit. Palvelumme on suunniteltu erityisesti yrityksille, jotka etsivät uusia kasvumahdollisuuksia puolustus-, turvallisuus- ja kansainvälisen yhteistyön ekosysteemeistä. Tämän koulutuksen tavoitteena on auttaa yrityksiä ymmärtämään, mitä NATO, puolustus- ja kaksikäyttömarkkinat tarkoittavat käytännössä, missä liiketoimintamahdollisuudet sijaitsevat, mitä vaatimuksia markkinoilla toimiminen edellyttää, miten yritys arvioi oman valmiutensa, miten ensimmäiset konkreettiset askeleet kannattaa ottaa. Aloitetaan tarkastelemalla markkinaa myyttien sijasta käytännön näkökulmasta. NATO on poliittis-sotilaallinen puolustusliitto, jonka päämaja sijaitsee Brysselissä, Belgiassa. Organisaatio muodostuu lukuisista pääosastoista, komiteoista, työryhmistä ja virastoista, joilla kaikilla on oma roolinsa päätöksenteossa, suunnittelussa ja hankintojen valmistelussa. Yritysten näkökulmasta on tärkeää ymmärtää, että NATO ei ole vain yksi hankintayksikkö. Sen ympärillä toimii laaja verkosto virastoja, komentorakenteita ja jäsenmaita, jotka toteuttavat hankintoja erilaisilla rahoitusmalleilla. Vaikka NATO tunnetaan suurena kansainvälisenä toimijana, sen oma hankintapudjetti on suhteellisen pieni verrattuna jäsenmaiden kansallisiin puolustusbudjetteihin. Suurin osa NATOn suorituskyvystä perustuu jäsenmaiden omiin joukkoihin, järjestelmiin ja investointeihin. Siksi merkittäviä liiketoimintamahdollisuuksia löytyy sekä NATO-organisaatioista että yksittäisistä liittolaismaista. NATOn hankinnat toteutetaan pääasiassa 3 eri rahoitusmallin kautta. Ensimmäinen on monikansallinen rahoitus. Tällöin hankinnan toteuttaa joukko liittolaismaita yhdessä.
Hankinnat voivat koskea esimerkiksi lentokoneita, ajoneuvoja, ammustarvikkeita tai muita yhteisesti tarvittavia suorituskykyjä. Toinen on Naton yhteisrahoitus, jossa käytetään Naton yhteisiä varoja. Näillä rahoitetaan esimerkiksi komentorakenteen toimintaa, infrastruktuuria sekä yhteisiä järjestelmiä. Kolmas malli on monenkeskinen eli joint funding. Siinä jäsenmaat sopivat yhteisestä ohjelmasta, jolla on Naton poliittinen ohjaus. Tunnettu esimerkki tästä on DIANA, joka tukee puolustusalan innovaatioita. Yrityksen kannalta rahoitusmallin ymmärtäminen on tärkeää, sillä se määrittää hankintamenettelyn, päätöksenteon ja kilpailutuksen ehdot. Monikansallisissa hankkeissa useat NATO-maat yhdistävät tarpeensa ja resurssinsa yhteisen hankinnan toteuttamiseksi. Näin voidaan saavuttaa kustannussäästöjä, parantaa yhteentoimivuutta ja jakaa kehityskustannuksia. Monenkeskisissä ohjelmissa NATO puolestaan osallistuu ohjelmien poliittiseen ohjaukseen. Esimerkiksi DIANA-ohjelmassa edistetään uusien teknologioiden hyödyntämistä puolustuksessa ja turvallisuudessa. NATO hallinnoi myös erilaisia rahastoja eli Trust Fund-järjestelyjä. Näitä käytetään esimerkiksi kumppanimaiden tukemiseen. Myös Ukrainan tukemiseksi on perustettu rahastoja, joiden hankinnat toteutetaan Naton hankintasääntöjen mukaisesti. Näissä hankkeissa käytetään usein toimeenpanevana toteuttajaa, joka vastaa kilpailutuksista ja sopimuksista käytännössä. Naton yhteisrahoitus muodostuu jäsenmaiden suorista maksuosuuksista yhteisiin budjetteihin ja ohjelmiin. Näillä varoilla ylläpidetään Naton organisaation toimintakykyä sekä yhteisiä suorituskykyjä. Keskeisin investointiohjelma on NATO Security Investment Program, eli NSIP. Sen kautta rahoitetaan pitkäjänteisiä investointeja, joilla vahvistetaan liittokunnan yhteistä puolustusta. Rahoitusta käytetään esimerkiksi tietojärjestelmiin, viestintäratkaisuihin, infrastruktuuriin, kiinteistöihin, valvontajärjestelmiin ja erilaisiin tukipalveluihin. Lisäksi Naton sotilas- ja siviilibudjeteista rahoitetaan komentorakenteen ja Brysselin päämajan toimintaa. Nämä budjetit muodostavat yritykselle jatkuvan markkinan, jossa kilpailutetaan vuosittain erilaisia tuotteita ja palveluja. Yhteisrahoitteisia hankkeita eivät toteuta ainoastaan NATO-organisaatiot. Myös jäsenmaat, komentorakenteet sekä Naton keskeiset virastot, kuten NCIA ja NSPA, vastaavat hankintojen toteuttamisesta. Kaikkia yhteisrahoitteisia hankintoja ohjaa Naton hankintapolitiikka. Sen keskeinen periaate on, että lähtökohtaisesti kaikkien NATO-maiden yrityksillä tulee olla mahdollisuus osallistua kilpailutuksiin. Käytettävä hankintamenettely määräytyy yleensä hankinnan arvon ja luonteen perusteella. Pienemmissä hankinnoissa voidaan käyttää suorahankintaa tai rajoitettua menettelyä, kun taas suuremmat kokonaisuudet kilpailutetaan avoimesti kansainvälisillä markkinoilla. Yhteisrahoituksen päätöksenteossa keskeisessä roolissa on Naton resurssikomiteat. Resurssikomitea eli RPPP päättää, mitkä hankkeet voivat saada yhteisrahoitusta. Budjettikomitea eli PC vastaa sotilas- ja siviilibudjettien resurssiohjauksesta. Investointikomitea eli IC puolestaan ohjaa NSIP-investointiohjelman rahoituspäätöksiä. Yrityksen näkökulmasta nämä komiteat määrittävät pitkälti sen, millaisia hankkeita NATO tulevaisuudessa käynnistää ja millä aikataululla. On myös tärkeää muistaa, että kaikki NATOon liittyvät liiketoimintamahdollisuudet eivät synny NATO-organisaatioiden omien kilpailutusten kautta. Merkittävä osa hankinnoista toteutetaan jäsenmaiden kansallisissa hankintajärjestelmissä. Siksi menestyksekäs NATO-liiketoiminta
edellyttää sekä NATO-organisaatioiden että jäsenmaiden hankintakanavien aktiivista seurantaa. Yhteenvetona voidaan todeta, että NATO tarjoaa yrityksille laajan toimintaympäristön, jossa ymmärrys organisaatiorakenteesta, rahoitusmalleista ja päätöksentekojärjestelmästä auttaa tunnistamaan parhaat liiketoimintamahdollisuudet. Kun puhutaan NATO-markkinoista, monelle tulee ensimmäisenä mieleen aseet, ammukset ja sotilasajoneuvot. Todellisuudessa NATO ja puolustussektori tarvitsevat huomattavasti laajempaa osaamista. Markkinassa tarvitaan muun muassa rakentamista, logistiikkaa, ohjelmistoja, tietoverkkoja, kunnossapitoa, majoituspalveluita, ruokahuoltoa, koulutusta, energiaa sekä erilaisia asiantuntijapalveluja sekä paljon muuta. Suomen NATO-jäsenyys on avannut suomalaisille yrityksille täysimääräisen pääsyn NATOn hankintajärjestelmiin. Samalla NATO-maat kasvattavat puolustusbudjettejaan, investoivat infrastruktuuriin, logistiikkaan, teknologiaan ja huoltovarmuuteen. Kyseessä ei ole väliaikainen ilmiö, vaan pitkän aikavälin kehityssuunta. Kaksikäyttötuotteella tai palvelulla tarkoitetaan ratkaisua, jota voidaan käyttää sekä siviili- että sotilaallisiin tarkoituksiin. Esimerkiksi sensorit, droonit, viestintäratkaisut, satelliittiteknologia, kemialliset yhdisteet ovat tyypillisiä kaksikäyttötuotteita. Suomessa kaksikäyttötuotteet ovat vientivalvonnan alaisia. Vientiä valvova lupaviranomainen on ulkoministeriö ja neuvoa vientiin antaa vientivalvontayksikkö. Kaksikäyttötuotteita vievän yrityksen on tunnettava vientivalvontalainsäädäntö ja noudatettava sitä. Kaksikäyttötuotteiden vientiä sääntelee sekä kansallinen laki että EU-asetus. Ulkoministeriö on laatinut verkkosivuilleen yrityksille ohjeen, jonka avulla autetaan tulkitsemaan kaksikäyttötuotteita koskevaa lainsäädäntöä. Moni Meri-Lapin yritys omaa jo tänään osaamista, jolla on kysyntää puolustus- ja turvallisuusmarkkinoilla. Kysymys ei välttämättä ole uusien tuotteiden kehittämisestä, vaan nykyisen osaamisen soveltamisesta uusiin asiakassegmentteihin. Konepajateollisuus voi tarjota esimerkiksi koneistusta, hitsausta, osavalmistusta, kokoonpanoa, erikoisrakenteiden valmistusta, kunnossapitopalveluita. Monet puolustusalan suuret toimijat etsivät jatkuvasti uusia alihankkijoita toimitusketjuihinsa. NCIA eli Naton tietojärjestelmävirasto hankkii merkittäviä määriä ICT-palveluita, ohjelmistoja, kyberturvallisuusratkaisuja sekä erilaisia digitaalisen toimintaympäristön palveluja. Rakennusalan yrityksille mahdollisuuksia syntyy muun muassa infrastruktuurihankkeissa. Logistiikkayritykset voivat tarjota kuljetuksia, varastointia sekä toimitusketjupalveluita. Majoitus-, ravitsemis- ja koulutuspalveluille on jatkuvaa kysyntää harjoitusten, koulutusten ja operatiivisen toiminnan tukena. Useimmille PK-yrityksille vähällä markkinoille voi olla alihankinta. Esimerkiksi Patria, Millog, Saab, Rheinmetall ja monet muut suuret toimijat tarvitsevat jatkuvasti osaavia kumppaneita. Alihankinta tarjoaa mahdollisuuden oppia markkinan vaatimukset ja rakentaa referenssejä hallitusti. Alihankkijaksi ja toimijaksi pääseminen edellyttää laatu, vastuullisuus ja turvallisuusvaatimusten täyttämistä. NCASE-koodi on käytännössä ensimmäinen konkreettinen askel puolustusmarkkinoille. Koodi on yrityksille ja organisaatioille tarkoitettu tunniste, joka vaaditaan NATO-markkinoilla toimimiseen. Sen avulla yritys voi rekisteröityä NATO-hankintakanaviin, osallistua kilpailutuksiin ja lopulta tehdä kauppaa muiden edellytysten täyttyessä. Kyse on yritysten NATO-tunnisteesta, jota käytetään toimittajien tunnistamiseen hankinnoissa ja tietojärjestelmissä.
Suomessa NGETS-koodit myöntää Puolustusvoimien logistiikkalaitos. Koodia voi hakea NSPA e-portaalista tai koodin hankkimiseen voi pyytää apua esimerkiksi Scandinavian Defence Consulting-yritykseltä. Naton logistiikka- ja hankintavirasto NSPA vastaa liittokunnan yhteisistä hankinta-, ylläpito- ja tukipalveluista kaikilla toimintasektoreilla. Viraston tavoitteena on tuottaa jäsenmaille ja yhteistyökumppaneille tehokkaita sekä taloudellisesti kannattavia ratkaisuja, jotka tukevat sekä kansallisen että yhteisen puolustuksen tarpeita. NSPA toimii yhdistävänä tahona jäsenvaltioiden tarpeiden ja teollisuuden tarjoamien ratkaisujen välillä. Sen tehtävänä on hyödyntää markkinoiden osaamista ja resursseja siten, että käytettävissä olevat ratkaisut vastaavat operatiivisiin vaatimuksiin mahdollisimman kustannustehokkaasti. Vuonna 1958 perustettu virasto on vuosikymmenten ajan vastannut erilaisten järjestelmien hankinnasta, käytön tukemisesta ja ylläpidosta toimien puolueettomana linkkinä valtioiden ja teollisuuden välillä. Suomen NATO-jäsenyys on avannut kotimaisille yrityksille uusia mahdollisuuksia osallistua NSPA-hankkeisiin ja palvelutoimintaan. Samalla se luo edellytyksiä puolustusteollisuuden kansainvälisen liiketoiminnan ja viennin kasvulle. Tällä hetkellä NSPA-yritysrekisteriin on liittynyt jo satoja suomalaisia yrityksiä. NSPA kilpailuttaa muun muassa rakentamista, logistiikkaa, kunnossapitoa, catering-palveluja, materiaaleja, järjestelmiä, infrastruktuurihankkeita. NSPA-hankintaportaaliin tulee erikseen rekisteröityä. NATO Bonfire on Naton päämajan virallinen sähköinen hankinta- ja kilpailutusjärjestelmä. Se toimii keskitettynä alustana, jossa NATO julkaisee tarjouspyyntöjä ja jossa yritykset voivat jättää tarjouksensa sähköisesti. Järjestelmän tavoitteena on tehdä hankintaprosesseista tehokkaita ja läpinäkyviä ja helposti hallittavia. Bonfire-järjestelmässä julkaistaan monipuolisia hankintoja useilta toimialoilta. Tarjolla voi olla esimerkiksi tietotekniikkaan liittyviä palveluja, rakennusprojekteja, kiinteistöjen ylläpitoa sekä erilaisia asiantuntija- ja konsultointitehtäviä. Tämä avaa mahdollisuuksia hyvin erilaisille yrityksille. NATO-jäsenyyden myötä myös suomalaiset yritykset voivat hyödyntää Bonfire-järjestelmää ja osallistua Naton päämajan tarjouskilpailuihin. Mahdollisuuksia löytyy niin PK-yrityksille kuin suuremmillekin toimijoille, kunhan tarjouspyynnössä asetetut vaatimukset täyttyvät. NATO Bonfire on keskeinen työkalu Naton päämajan hankinnoissa. Järjestelmä tarjoaa yrityksille mahdollisuuden osallistua kansainvälisiin kilpailutuksiin ja tavoittaa uusia markkinoita. Ensimmäinen askel on seurata aktiivisesti portaalia ja tunnistaa oman yrityksen kannalta kiinnostavat tarjouspyynnöt. NCIA eli Naton tietojärjestelmän virasto on Naton keskeinen ICT-toimija, joka vastaa tietojärjestelmien, viestintäratkaisujen ja digitaalisten palveluiden kehittämisestä, ylläpidosta ja hankinnoista. Yritykset voivat tehdä yhteistyötä NCIAn kanssa osallistumalla tarjouskilpailuihin tai tarjoamalla uusia teknologioita ja innovaatioita tulevaisuuden tarpeisiin.
Hankintamahdollisuudet julkaistaan NCIA:n Neo-portaalissa, johon yritysten tulee rekisteröityä. Hankintoja toteutetaan useilla eri menettelyillä, kuten tarjouspyyntöinä tai kilpailutuksina, hankinnan luonteesta riippuen. Lisäksi NCIA tekee aktiivista vuoropuhelua teollisuuden kanssa esimerkiksi NATO ETKE-tapahtumassa, joka tarjoaa yrityksille tärkeän kanavan verkostoitua ja tutustua Naton tuleviin ICT-tarpeisiin. Kirjanyhdistelmä DOE eli DOE on Naton hankinnoissa käytettävä kelpoisuustodistus. Sen tarkoituksena on osoittaa, että yrityksellä on riittävät tekniset, taloudelliset ja ammatilliset valmiudet toteuttaa tarjouspyynnössä kuvattua työ tai palvelu. Suomalaisille yrityksille todistuksen myöntää Puolustusvoimien logistiikkalaitos. DOE on yleensä keskeinen edellytys Naton tarjouskilpailuihin osallistumiselle. Kun yritys osallistuu Naton tarjouskilpailuun, hankintaa toteuttava organisaatio, kuten NSPA tai NCIA, lähettää tavallisesti DOE-pyynnön Suomen NATO-edustustolle. Edustusto toimittaa pyynnön edelleen Puolustusvoimien logistiikkalaitokselle. Käytännössä joissakin tapauksissa yritystä saatetaan kuitenkin pyytää hankkimaan todistus itse. Tällöin yrityksen tulee lähettää saatu DOE-pyyntö Puolustusvoimien logistiikkalaitoksen esikunnan kirjaamoon. DOE-menettelyssä on mukana useita kansallisia toimijoita. Suomen pysyvä edustusto Natossa, eli NAE, välittää valmiit kelpoisuustodistukset Naton organisaatioille. Puolustusvoimien logistiikkalaitoksen esikunta vastaa todistusten valmistelusta, taustaselvityksistä ja tarvittavien lausuntojen kokoamisesta. Business Finland tarjoaa yritykselle yleistä neuvontaa ja puolustusministeriö vastaa menettelyn kansallisesta ohjauksesta sekä ohjeistuksen ylläpidosta. Yrityksen kannattaa muistaa, että DOE on tarjouskohtainen. Tämä tarkoittaa, että todistus on hankittava jokaista tarjouskilpailua varten erikseen, ellei tarjousasiakirjoissa toisin mainita. Prosessi kannattaa käynnistää hyvissä ajoin ennen tarjouksen jättämistä. On myös hyvä huomioida, että hankintaviranomainen voi tapauskohtaisesti sallia yrityksen osallistumisen tarjouskilpailuun, vaikka DOE ei olisi vielä valmis, kunhan todistusprosessi on käynnissä. Naton hankintapolitiikka koskee erityisesti yhteisrahoitteisia hankintoja, joita toteuttavat esimerkiksi NCIA, NSPA, ACO, ACT ja Naton päämaja. Puolustussektorilla toimittaessa korostuvat erityisesti henkilö- ja yritysturvallisuus, toimitusvarmuus, laadunhallinta, dokumentointi, tietoturva ja täysi jäljitettävyys. Yrityksen on tärkeää arvioida, täyttävätkö sen toimintamallit alan keskeiset vaatimukset. Erityistä huomiota kannattaa kiinnittää ISO 9001 ja ISO 27001 standardeihin sekä puolustussektorin ACAP-vaatimuksiin. Lisäksi yrityksen tulee arvioida turvallisuustoimintansa taso kokonaisuutena. Näin luodaan vahva perusta luotettavalle ja pitkäjänteiselle yhteistyölle puolustusalalla. NATO-standardit ovat keskeinen osa liittokunnan toimintaa. Standardointisopimukset eli STANAGit määrittelevät yhteiset toimintatavat, tekniset vaatimukset ja menettelyt, joiden avulla eri jäsenmaiden järjestelmät ja organisaatiot voivat toimia yhdessä ja tehokkaasti. Standardeja kehitetään jatkuvasti Naton työryhmissä sekä erilaisten testien ja harjoitusten kautta. Noin puolet NATO-standardeista liittyy puolustusmateriaaleihin, mutta niitä käytetään laajasti myös operaatioissa, tietojärjestelmissä ja muissa suorituskyvyissä. Yritysten on hyvä huomioida, että NATO-standardien tuntemus ja niiden mukaiset ratkaisut ovat usein merkittävä etu osallistuttaessa Naton hankintoihin
ja tarjouskilpailuihin. NATO-standardien hallinnoista vastaa Naton standarditoimisto, eli NSO. Suomessa standardien kansallisesta jakelusta huolehtii Puolustusvoimien logistiikkalaitoksen standardipalvelu. Kaikki standardit eivät kuitenkaan ole julkisia. Osa on NATO Unclassified-tasoisia ja osa turvallisuusluokiteltuja. Näiden standardien saaminen edellyttää aina perusteltua tiedonsaantitarvetta. Korkeamman turvallisuusluokan standardien käyttö voi lisäksi edellyttää henkilö- ja yritysturvallisuusselvityksiä eli PSC- ja FSC-todistuksia. Mikäli yritys tarvitsee NATO-standardien käyttöönsä, standardipyyntö perusteluineen voidaan toimittaa sähköpostitse Puolustusvoimien logistiikkalaitoksen standardipalveluun osoitteeseen standardipalvelu@mil.fi. Joissakin hankkeissa vaaditaan henkilöturvallisuusselvitys eli PSC ja yritysturvallisuusselvitys eli FSC. Vaikka niitä ei vaadittaisi heti, yrityksen kannattaa tuntea niiden merkitys jo markkinoille valmistautuessa. Kansainvälisessä hankkeessa ja turvallisuusluokitellun tiedon käsittelyssä voidaan edellyttää henkilöturvallisuusselvitystodistusta eli PSC. Suomessa kaikki kansainvälisten tietoturvallisuusvelvoitteiden mukaiset PSC-todistukset myöntää kansallinen turvallisuusviranomainen NSA. PSC-todistuksen myöntämisen perustana on henkilölle tehtävä turvallisuusselvitys. Selvitystä varten täytetään suojelupoliisin turvallisuusselvityslomake, joka toimitetaan allekirjoitettuna NSAlle yhdessä PSC-hakemuksen kanssa. Turvallisuusselvityksessä arvioidaan henkilön luotettavuutta ja soveltuvuutta tehtäviin, joissa käsitellään turvallisuusluokiteltua tietoa. On tärkeää huomata, että PSC-todistus edellyttää aina voimassa olevaa selvitystä ulkomaansidonnaisuuksista, eli UMS-selvitystä. Tämä on olennainen osa todistusprosessia ja kansainvälisten turvallisuusvaatimusten täyttämistä. Vuoden 2025 alusta lähtien NSA käsittelee ministeriöiden ja joukko-osastojen vireille panemat PSC-hakemukset ainoastaan silloin, kun tarvittava turvallisuusselvitys on voimassa ja niihin liittyvät vaaditut liitokset on tehty asianmukaisesti. Lisäksi 1. tammikuuta 2025 alkaen PSC-hakemuksen käsittelystä peritään 150 € maksu. Tämä maksu koskee kaikkia vireille tulevia PSC-hakemuksia. Yritysten ja organisaatioiden kannattaa varata turvallisuusselvitys- ja PSC-prosessin riittävästi aikaa, sillä todistusta voidaan edellyttää ennen pääsyä turvallisuusluokiteltuun tietoon tai osallistumista tiettyihin kansainvälisiin NATO-hankkeisiin ja projekteihin. FSC-todistus on kansainvälinen yritysturvallisuusselvitystodistus. Sen tarkoituksena on osoittaa, että yrityksellä on kyky suojata kansainvälistä turvallisuusluokiteltua tietoa vaaditulla tasolla. Suomessa FSC-todistukset myöntää kansallinen turvallisuusviranomainen, eli NSA. Todistusta voidaan tarvita esimerkiksi NATO-hankkeissa tai muissa kansainvälisissä projekteissa, joissa yritys käsittelee luottamuksellista tai turvallisuusluokiteltua tietoa. FSC on usein keskeinen edellytys sille, että yritys voi osallistua tiettyihin kansainvälisiin tarjouskilpailuihin tai toteuttaa turvallisuusluokiteltuja sopimuksia. FSC-todistuksen hakeminen edellyttää aina olemassa olevaa kansainvälistä tietoturvallisuusvelvoitetta. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että yrityksellä on oltava tiedossa konkreettinen hanke, tarjouskilpailu tai sopimus, jossa todistusta vaaditaan. Tietoturvallisuusvelvoite voidaan osoittaa esimerkiksi hankedokumentaatiolla, jossa edellytetään yritykseltä kykyä suojata turvallisuusluokiteltua tietoa vähintään confidential-tasolla. Vaihtoehtoisesti velvoite voidaan osoittaa toisen valtion toimivaltaisen
turvallisuusviranomaisen tekemällä virallisella FSCIS-pyynnöllä. On tärkeää muistaa, että FSC-todistusta ei voida hakea ennakolta tulevia mahdollisia hankkeita varten. Hakemuksen taustalla tulee aina olla todellinen ja yksilöitävissä oleva kansainvälinen tarve. Vuoden 2025 alusta lähtien FSC-todistuksen hakemisesta peritään 1 600 € maksu ulkoministeriön maksuasetuksen mukaisesti. Maksuperuste syntyy heti, kun hakemus tulee vireille. Maksu peritään riippumatta siitä, päätyykö käsittely myönteiseen vai kielteiseen päätökseen. On myös tärkeää erottaa FSC-todistus kotimaisesta yritysturvallisuusselvitystodistuksesta. Vaikka yrityksellä olisi voimassa oleva kotimainen yritysturvallisuusselvitys, se ei sellaisenaan oikeuta FSC-todistukseen eikä muodosta perustetta FSC-prosessin käynnistämiselle. Yritysten kannattaa varmistaa jo tarjousvaiheessa, edellyttääkö hanke FSC-todistusta, jotta tarvittavat selvitykset ja hakemusprosessi voidaan käynnistää riittävän ajoissa. Markkinoita kannattaa seurata jatkuvasti. Liiketoimintamahdollisuuksia syntyy jatkuvasti, mutta niitä ei löydä, ellei markkinaa seuraa aktiivisesti. Naton ja julkisen sektorin hankintailmoituksia julkaistaan useissa eri kanavissa, kuten NSPA:ssa, Naton Bonfiressa, NCIA:ssa, Hilmassa, Cloudiassa. Jokainen kanava sisältää erilaisia hankintoja ja kohderyhmiä, joten yhden kanavan seuraaminen ei yleensä riitä. Yritys, joka tunnistaa mahdollisuudet, ehtii valmistella tarjouksensa paremmin, rakentaa tarvittavat kumppanuudet ja varmistaa, että tarjous täyttää kaikki vaatimukset. Kanavien seuranta voidaan hoitaa yrityksen omilla resursseilla, mutta se vaatii aikaa, osaamista ja jatkuvaa aktiivisuutta. Tämän vuoksi monet yritykset hyödyntävät myös asiantuntijakumppaneita, kuten Scandinavian Defence Consultingia, joka seuraa hankintakanavia, tunnistaa yritykselle relevantteja mahdollisuuksia ja auttaa tarjousprosessien valmistelussa. Tavoitteena ei ole ainoastaan löytää yksittäisiä tarjouspyyntöjä, vaan rakentaa jatkuva näkyvyys markkinoille ja kasvattaa yrityksen mahdollisuuksia osallistua sekä kotimaisiin että kansainvälisiin hankintoihin. Näin hankintakanavien seuranta tulee strateginen osa yrityksen myynnin ja kasvun kehittämistä. Keskeisiä kanavia ovat NSPA, Bonfire, NCIA, Hilma, Cloudia. NSPA on Naton keskeinen hankinta- ja logistiikkaorganisaatio. Sen tehtävänä on auttaa jäsenmaita hankinnoissa sekä tarjota logistiikan, ylläpidon ja elinkaaren hallinnan palveluita. NSPA kilpailuttaa jäsenmaidensa puolesta esimerkiksi erilaisia järjestelmiä, varaosia, huoltopalveluita, rakentamispalveluita ja muuta materiaalia. Keskitetyn toimintamallin avulla jäsenmaat voivat hyödyntää yhteisiä hankintoja ja saavuttaa sekä kustannussäästöjä että parempaa toimitusvarmuutta. NSPA ei vastaa pelkästään hankinnoista, vaan myös käytännön logistiikasta. Sen palveluihin kuuluvat muun muassa polttoainehuolto, kuljetukset, lääkintätuki sekä erilaiset tukikohtapalvelut. Suomelle NSPA tarjoaa tehokkaan kanavan osallistua Naton yhteishankintoihin ja hyödyntää kansainvälisiä logistiikkaratkaisuja. Suomalaisille yrityksille virasto avaa mahdollisuuksia osallistua kansainvälisiin tarjouskilpailuihin ja päästä osaksi Naton toimitusketjuja. NSPA tarjoaa yritykselle mahdollisuuden seurata tulevia hankintoja jo ennen varsinaisen tarjouskilpailun käynnistymistä. Tärkein kanava tähän on FPO-julkaisut. Niissä kerrotaan ennakkoon vähintään 160 000 € arvoisista hankintatarpeista. FPO-ilmoitukset sisältävät myös Industry Day-tilaisuudet ja RFI-tietopyynnöt. Toinen tärkeä ilmoitustyyppi on NOI. Se koskee hankintoja, joissa sovelletaan Naton hankintasäännöksiä ja joihin osallistuminen edellyttää usein jäsenmaan myöntämää kelpoisuusvahvistusta.
Kun hankinta on valmis kilpailutettavaksi, NSPA julkaisee RFP-tarjouspyynnön. Näiden perusteella yritykset voivat jättää tarjouksensa. Osa tarjouskilpailuista toteutetaan sähköisesti EBIT-menettelyllä ja osa on rajattu vain ennalta valituille toimittajille. Menestyksekäs osallistuminen edellyttää rekisteröitymistä NSPA-toimittajarekisteriin sekä usein DOE-todistuksen hankkimista. Yritysten kannattaa myös seurata NSPA Industry Day-tapahtumia, joissa esitellään tulevia hankkeita, hankintoja ja yhteistyömahdollisuuksia teollisuudelle. NATO Bonfire on Naton päämajan sähköinen tarjousjärjestelmä, jonka kautta Naton esikunta kilpailuttaa omia hankintojaan. Järjestelmässä julkaistaan muun muassa ICT, konsultointi, kiinteistö, turvallisuus ja rakentamispalveluiden tarjouspyyntöjä. Suomalaiset yritykset voivat rekisteröityä palveluun, seurata avoimia kilpailutuksia ja jättää tarjouksia sähköisesti. Tarjouspyynnöt julkaistaan kaikissa Naton hankintakanavissa joko englanniksi tai ranskaksi, ja tarjoukset tulee toimittaa jommalla-kummalla näistä kielistä. Bonfire tarjoaa suomalaisyrityksille suoran väylän osallistua Naton päämajan kansainvälisiin hankintoihin. NCIA on Naton teknologia-, tietoliikenne- ja kyberpuolustusvirasto. Sen tehtävänä on varmistaa, että Naton jäsenmaat voivat toimia yhdessä turvallisten, luotettavien ja yhteensopivien digitaalisten järjestelmien avulla. Virasto vastaa Naton tietoverkkojen suojaamisesta, kyberuhkien torjunnasta sekä turvallisten viestintäyhteyksien rakentamisesta ja ylläpidosta. Nämä ratkaisut mahdollistavat tiedonvaihdon ja johtamisen sekä normaalioloissa että kriisitilanteissa. NCIA on myös Naton merkittävin ICT-hankintayksikkö. Se hankkii ja kehittää muun muassa viestintäratkaisuja, johtamisjärjestelmiä, ohjelmistoja, kyberturvallisuusratkaisuja ja muuta digitaalista infrastruktuuria. Suomalaisille yrityksille NCIA on yksi tärkeimmistä väylistä osallistua Naton kansainvälisiin IT-, ohjelmisto-, kyberturvallisuus- ja puolustusteknologian hankintoihin. NCIA hankkii sekä valmiita kaupallisia tuotteita että laajoja kansainvälisesti kilpailutettavia järjestelmäkokonaisuuksia. Hankinnat voivat koskea esimerkiksi ohjelmistoja, pilvipalveluita, tietoliikenneverkkoja, kyberturvallisuusratkaisuja, johtamisjärjestelmiä tai muuta puolustuksen digitaalista infrastruktuuria. Yritysten kannattaa tunnistaa erityisesti 4 keskeistä hankintamenettelyä. IFP on tarjouspyyntö, jota käytetään selkeästi määritellyissä hankinnoissa. Painopiste on yleensä kustannustehokkuudessa ja tarjous kannetaan tarkasti määriteltyyn tarpeeseen. RFQ on yksinkertaisempi ja nopeampi menettely, jota käytetään pienemmissä hankinnoissa. Tällöin vertailussa korostuvat usein hinta ja toimitusaika. RFP soveltuu monimutkaisiin projekteihin. Tällaisissa kilpailutuksissa arvioidaan hinnan lisäksi esimerkiksi laatua, osaamista, projektimallia ja teknistä ratkaisua. NPO puolestaan on ennakkoilmoitus tulevasta hankinnasta. Sen tarkoituksena on informoida markkinoita ja tunnistaa potentiaalisia toimittajia ennen varsinaisen tarjouskilpailun käynnistämistä. Yrityksen ensimmäinen askel NCIA-yhteistyössä on rekisteröityminen NEO-hankintajärjestelmään. Kaikki tarjouskilpailut ja liiketoimintamahdollisuudet julkaistaan tämän järjestelmän kautta. Ennen osallistumista yrityksen tulee useimmiten hankkia kansallisen viranomaisen myöntämä kelpoisuustodistus DOE. Käytännössä jokaista tarjouskilpailua varten tarvitaan oma kelpoisuustodistus. Perinteisen kilpailuttamisen lisäksi NCIA hakee aktiivisesti uusia innovaatioita ja teknologioita jäsenmaiden yrityksiltä. Yrityksillä on mahdollisuus osallistua erilaisiin ennakoiviin teollisuusyhteistyötilaisuuksiin,
joissa käsitellään tulevia tarpeita ja teknologioita jo ennen varsinaisten tarjouskilpailujen käynnistymistä. Erityisen tärkeä verkostoitumisfoorumi on NATO-ETKE-tapahtuma, jossa NCIA, NATO-organisaatiot ja teollisuuden toimijat kohtaavat. Suomalaisille yrityksille aktiivinen osallistuminen näihin tapahtuminen voi avata ovia uusiin kansainvälisiin yhteistyö- ja liiketoimintamahdollisuuksiin. Yhteenvetona voidaan todeta, että NCIA on yksi tärkeimmistä NATO-organisaatioista suomalaisille ICT, kyberturvallisuus ja puolustusteknologia-alan yrityksille. Se tarjoaa sekä suoria hankintamahdollisuuksia että väylän osallistua Naton tulevaisuuden digitaalisten ratkaisujen kehittämiseen. Suomalaisten yritysten kannattaa seurata kansainvälisten hankintamahdollisuuksien lisäksi aktiivisesti myös kotimaisia julkisten hankintojen kanavia. Ne tarjoavat jatkuvasti uusia liiketoimintamahdollisuuksia ja auttavat yrityksiä tunnistamaan tulevia tarpeita jo hyvissä ajoin ennen varsinaista tarjouskilpailua. Hilma. Hilma on julkisten hankintojen ilmoituskanava. Sen kautta julkisen sektorin organisaatiot, kuten kunnat, kaupungit, hyvinvointialueet ja valtion toimijat, kuten puolustusvoimat, ilmoittavat tulevista hankinnoistaan ja käynnissä olevista kilpailutuksistaan sekä hankintojen tuloksista. Yrityksille Hilma tarjoaa erinomaisen mahdollisuuden seurata markkinoiden kehitystä, tunnistaa uusia liiketoimintamahdollisuuksia ja valmistautua tarjouskilpailuihin ajoissa. Säännöllinen seuranta auttaa yrityksiä ennakoimaan julkisen sektorin tarpeita ja rakentamaan kilpailukykyisiä ratkaisuja tuleviin hankintoihin. Claudia. Claudia tarjouspalvelu on käytännön työkalu julkisiin kilpailutuksiin osallistumiseen. Palvelussa yritykset voivat etsiä avoimia hankintoja, tutustua tarjouspyyntöihin sekä jättää tarjouksensa sähköisesti. Claudiaa käyttävät laajasti kunnat, kaupungit, viranomaiset, kuten puolustusvoimat ja muut julkisen sektorin organisaatiot. Yritysten näkökulmasta palvelu tarjoaa selkeän väylän osallistua kilpailutuksiin ja laajentaa asiakaskuntaansa julkiselle sektorille. Aktiivinen palvelun hyödyntäminen voi avata uusia liiketoimintamahdollisuuksia sekä tukea pitkäjänteistä kasvua kotimaan markkinoilla. Yhdessä Hilma ja Claudia muodostavat tärkeän kokonaisuuden, jonka seuraaminen kannattaa ottaa osaksi yrityksen hankintaseurantaa ja myynnin kehittämistä. Arvioikaa myös mahdollisuutenne osallistua DIANA-ohjelmaan tai NATO Innovation Funding-verkostoihin. Erityisesti startupit ja teknologiaa kehittävät PK-yritykset voivat saada niiden kautta mentorointia, kansainvälisiä verkostoja, testausta ja rahoitusta. NATO DIANA on Naton perustama innovaatio-ohjelma, jonka tavoitteena on löytää ja nopeuttaa uusien teknologioiden käyttöönottoa turvallisuuden ja puolustuksen tarpeisiin. Ohjelma tuo yhteen yritykset, startupit, tutkimuslaitokset sekä puolustusalan toimijat. DIANA tarjoaa osallistujille mahdollisuuden kehittää ratkaisujaan kansainvälisessä ympäristössä ja hyödyntää laajaa testaus- ja asiantuntijaverkostoa. Suomi on aktiivinen osa Naton DIANA-verkostoa. Espoossa sijaitseva kiihdyttämö keskittyy erityisesti tulevaisuuden viestintäratkaisuihin ja kvanttiteknologiaan. Lisäksi Suomessa toimii useita testikeskuksia, jotka tarjoavat yrityksille mahdollisuuden testata teknologioita käytännön ympäristöissä. Ouluun perustettu NATO DIANA 6G Test Centre on merkittävä investointi tulevaisuuden verkkoteknologioiden kehittämiseen. Se yhdistää siviili- ja puolustussektorin tarpeet ja tarjoaa yrityksille ainutlaatuisen testausalustan. DIANA tarjoaa yritykselle paljon enemmän kuin pelkkää rahoitusta.
Osallistujat saavat mentorointia tutkijoilta, insinööreiltä ja teollisuuden asiantuntijoilta. Lisäksi he voivat hyödyntää kansainvälisiä verkostoja, sijoittajakontakteja ja testausympäristöjä. Ohjelma auttaa myös teknologioiden kaupallistamisessa ja tarjoaa mahdollisuuksia osallistua haastekilpailuihin esimerkiksi kyberturvallisuuden, energian, avaruusteknologian ja autonomisten järjestelmien alueilla. NATO-DIANA tarjoaa Suomelle merkittävän mahdollisuuden vahvistaa asemaansa kansainvälisenä teknologiaosaajana. Ohjelma auttaa suomalaisia yrityksiä kehittämään ja kaupallistamaan kaksoiskäyttöteknologioita sekä löytämään uusia asiakkaita Naton jäsenmaista. Samalla Suomen tutkimus- ja innovaatioympäristöjen näkyvyys kasvaa, mikä houkuttelee uusia investointeja ja kansainvälisiä yhteistyökumppaneita. DIANA onkin tärkeä väylä suomalaisille innovaatioille ja kansainvälisiin kasvuun. Verkostoituminen on puolustusalalla kriittisen tärkeää. Osallistukaa Industry Day-tilaisuuksiin, NATO-ETKE-tapahtumiin, toimialamessuille, puolustusalan foorumeihin. Moni yhteistyö alkaa keskustelusta eikä tarjouspyynnöstä. Yleisimmät virheet. Tyypillisiä virheitä ovat oman osaamisen aliarviointi, tarjousaikataulujen aliarviointi, puutteellinen dokumentaatio, liian myöhään aloitettu valmistautuminen, kumppaniverkostojen puuttuminen. Puolustusmarkkinassa valmistautuminen alkaa usein kuukausia ennen ensimmäistä tarjouspyyntöä. Kaikkea ei tarvitse yrittää tehdä itse. Apua voi kysyä esimerkiksi Scandinavian Defence Consulting-yritykseltä. Jokaisen yrityksen lähtötilanne on erilainen, mutta markkinoille pääsyä voidaan helpottaa selkeällä suunnitelmalla. Seuraava 90 päivän malli tarjoaa käytännön rungon ensimmäisille toimenpiteille puolustus- ja turvallisuussektorilla. Tarkoituksena ei ole toteuttaa kaikkea täydellisesti 3 kuukaudessa, vaan varmistaa, että tärkeimmät perusasiat, verkostot ja valmiudet lähtevät järjestelmällisesti rakentumaan. Tarkastellaan seuraavaksi, mitä kannattaa tehdä ensimmäisten 30, 60 ja 90 päivän aikana, jotta yritys voi edetä suunnitelmallisesti kohti uusia liiketoimintamahdollisuuksia. Ensimmäinen kuukausi. Tunnista yrityksen vahvuudet. Määrittele markkinarooli. Hae Engage-koodi. Tunnista potentiaaliset kumppanit. Ensimmäisen kuukauden tavoitteena on luoda vahva perusta puolustus- ja turvallisuusmarkkinoille siirtymiselle. Ensiksi tunnista yrityksesi vahvuudet. Erityisosaaminen sekä tuotteet ja palvelut, jotka tuottavat lisäarvoa puolustus- ja turvallisuussektorin toimijoille. Arvioi myös, miten nykyinen osaaminen vastaa alan vaatimuksia. Seuraavaksi määrittele yrityksen markkinarooli. Toimitko päätoimittajana, alihankkijana, teknologiatoimittajana vai asiantuntijapalveluiden tarjoajana? Selkeä markkinarooli auttaa kohdentamaan resurssit tehokkaasti. Hae yritykselle Engage-koodi, joka on edellytys useissa NATOon liittyvissä hankinnoissa ja rekisteröitymisessä. Prosessi kannattaa käynnistää mahdollisimman aikaisin. Tunnista myös potentiaaliset kumppanit sekä kotimaasta että kansainvälisiltä markkinoilta. Puolustusalalla yhteistyöverkostot ovat usein ratkaisevassa asemassa markkinoille pääsyn ja ensimmäisten liiketoimintamahdollisuuksien syntymisen kannalta. Kuukauden lopussa yrityksellä tulisi olla selkeä käsitys omasta kilpailuedustaan, markkina-asemastaan sekä tärkeimmistä yhteistyökumppaneista.
Toinen kuukausi. Rekisteröidy NSPA-portaaliin, Bonfire-portaaliin, NCIA-portaaliin. Aloita portaalien seuranta. Arvioi laatu- ja tietoturvakäytännöt. Osallistu ensimmäiseen verkostoitumistapahtumaan. Toisen kuukauden aikana painopiste siirtyy näkyvyyden rakentamiseen ja markkinoiden aktiiviseen seuraamiseen. Rekisteröidy NSPA:n, NCIA:n ja NATO Bonfire toimittajaportaaleihin. Näiden kanavien kautta yritys pääsee seuraamaan tarjouspyyntöjä, hankintasuunnitelmia ja markkinavuoropuheluja. Aloita järjestelmällinen portaalien seuranta eli tulevien liiketoimintamahdollisuuksien kartoittaminen. Luo prosessi, jolla seuraat hankintoja, analysoit niiden soveltuvuutta ja tunnistat kiinnostavimmat kohteet tai osta se palveluna. Arvioi samalla yrityksen laatu, turvallisuus ja tietoturvakäytännöt. Puolustussektorilta asiakkaat odottavat usein dokumentoituja toimintamalleja sekä näyttöä laadunhallinnasta, kyberturvallisuudesta ja riskien hallinnasta. Osallistu vähintään yhteen verkostoitumistapahtumaan, seminaariin tai toimialatilaisuuteen. Tavoitteena ei ole välitön myynti, vaan alan toimijoiden, kumppaneiden ja asiakkaiden tarpeiden ymmärtäminen. Toisen kuukauden jälkeen yrityksellä tulisi olla näkyvyys keskeisiin hankintakanaviin sekä parempi ymmärrys asiakkaiden odotuksista ja alan toimintatavoista. Kolmas kuukausi. Valmistaudu DOI-menettelyyn, laadi kehittämissuunnitelma, vahvista verkostojasi, tapaa potentiaalisia päätoimittajia, valmistele ensimmäinen tarjous tai markkinavuoropuhelu. Kolmannen kuukauden tavoitteena on siirtyä valmistautumisesta konkreettisiin liiketoiminnan kehittämistoimiin. Aloita valmistautuminen mahdollisiin turvallisuusvaatimuksiin, kuten DOE-menettelyyn ja muihin toimialan edellyttämiin hyväksyntöihin. Selvitä myös henkilöstöön, toimitiloihin ja tietojärjestelmiin liittyvät vaatimukset. Laadi yritykselle kehittämissuunnitelma seuraavalle 12–36 kuukaudelle. Suunnitelman tulisi sisältää tavoitteet, investointitarpeet, sertifioinnit, kumppanuudet sekä keskeiset markkinatoimenpiteet. Vahvista verkostojasi aktiivisella yhteydenpidolla uusiin kontakteihin. Pyrit tunnistamaan ne toimijat, joiden kanssa yhteistyö voisi johtaa tarjouskilpailuihin, osallistumiseen tai yhteisiin hankkeisiin. Tapaa potentiaalisia päätoimittajia ja järjestelmätoimittajia. Suurten toimijoiden arvoketjuun pääseminen on monelle PK-yritykselle tehokkain ja realistisin reitti puolustusmarkkinoille. Valmistele ensimmäinen tarjous, tarjouskelpoisuuden arviointi tai osallistuminen markkinavuoropuheluun. Tavoitteena ei välttämättä ole välitön kauppa, vaan oppiminen, näkyvyyden lisääminen ja käytännön kokemuksen hankkiminen hankintaprosesseista. Ensimmäisten 90 päivän jälkeen yrityksellä on perustiedot markkinasta, tarvittavat rekisteröinnit käynnissä, ensimmäiset verkostot luotu ja selkeä suunnitelma puolustus- ja turvallisuussektorilla kasvamiseen. Jos tästä koulutuksesta jää mieleen vain yksi asia, sen tulisi olla tämä. NATO ja puolustusmarkkinat eivät ole vain puolustusteollisuuden markkinoita. Ne ovat myös logistiikan, rakentamisen, ICT:n, kunnossapidon, majoituksen, ruokahuollon, koulutuksen ja asiantuntijapalveluiden markkinoita. Monella Merilapin yrityksellä on jo tänään osaamista, jota nämä markkinat tarvitsevat. Menestyminen alkaa oman osaamisen tunnistamisesta, valmistautumisesta, verkostoitumisesta ja ensimmäisten konkreettisten askelten ottamisesta.
Kiitos osallistumisesta. Toivotamme menestystä yrityksellenne puolustus- ja turvallisuus- ja kaksikäyttömarkkinoiden mahdollisuuksien hyödyntämisessä.